Tervetuloa taas tänne Sipa Jatkepajalle ja täällä on tilanne sama kuin edellisen videon jälkeen, eli lohko paskana ja likana. Mutta tämä lohko on nyt taas siirretty takaisin tänne meidän hallille ja pistetty pukkiin valmiiksi ja voi ruveta niitä työstämään tätä lohkoa ja zoomailemaan tätä moottorikassaan. Niin aloitetaan vaikka näiden pyttyjen putsaamisesta ihan ensimmäisenä. Tää. No niin, jospa se olisi nyt tarpeeksi puhas, että uskaltaa ruveta kassaamaan ja mä pistän nämä öljysumuttimet ihan ensimmäiseksi, kun nämä muuten unohtuu aivan varmasti pistää tuonne, niin nämä lähtee ensimmäisenä paikalleen. Joo, öljysumuttimet on sillä paikalla, otetaanpa nämä nyt eestä ja pistetään kampuralaakerit ja puotetaan se paikalla ja katsotaan minkälaiset nuo välykset näyttää noiden uusien laakereiden kanssa. Onko siellä epätoivon ruuvilaatikolla? Eikö ettäjä ollut? Mitä? Siellä epätoivon pulkkilaatikolla. Niin. Mä tuolla peilin pikkupuuttiin mitään yötä on. Ja muuten mulla taisi jossakin vielä se joskus kerran itellä unohtua, että se vittu pärisee siellä, kun se ei oo kiinni. Alkaa olla aika kovettunuttakin tämä meidän plastikkaukene. Täydellistä. Pienempi kuin 0,05. Ihan Siellä pois nyt kampuraa paikallaan ja laakereiden välykset katsottu, että ne oli ok, niissä ei ollut mitään vikkaa. Ja tuo asennusrasvan kanssa pistettiin laakerit ja muuta paikalleen. Ja se tuossa Petrisnan moottorin kassasvideossa moni kysyi, että mitä asennusrasvaa käytettiin, niin se oli tämmöistä Red Line Assemble-lupea. Ja se, että miksi tätä käytettiin, niin ihan vaan siitä syystä, että tätä saa Motonetista suoraan hyllystä tämmöistä mömmöä. Että ei oikeastaan mitään muuta syytä, miksi tätä käytettiin. Ja normaalisti on pistetty aina öljyä ja sitten suurin piirtein seuraavapäivänä kone käyntiin, kun on laitettu kassaan, mutta nythän vasta jouluaika ja tässä miten hittaasti tämä etenee, niin voi olla, että menee kuukausi kaupalla ennen kuin saadaan moottoria käyntiin tämän kassaamisen jälkeen. Niin
Vähän niin kuin sen takia kanssa pistettiin tämmöistä asennusrasvaa, että se toivottavasti paremmin pysyisi tuolla välissä mitä normaali öljypyssy, että kun sen verran pitkä aika nyt kassaamisen ja mahdollisen startin välillä, niin tämmöistä pistiin. Ja tosiaan sitten tämmönen Kirdle tai mikä vitu vahvikelevy tämä nyt onkaan tähän ilmestynyt. Ja tämä ei ole mikään kaupallinen tuote, tai itse asiassa en muista joku kauppa, minkä netissä on sen saatana hankala löytää aina, niin myy tämmöistä vahvikelevyä ja vai mikä vitun korsetti tai no täällä on 3 miljoonaa eri nimiä tällä häkkyrillä mikä on, mutta se tosiaan myy tänne ja mä katsoin vähän mallia siitä ja kaverin avustuksella sitten kärillä piirrettiin tänne. Otin vaan mitat tästä näin, missä on pulttipaikat sun muuta ja piirrettiin tosiaan tämmönen malli. Ja tosen mallin perusteella on tämä nyt laserleikattu, tähän voi vaikka vesileikata tai jyrsiä ihan mitä haluaa, niin tosiaan semmonen. Ja pikkusen piti näitä muutama reikää pyörättää isommaksi, kun oli vähän ehkä joku puolisen milliä väärässä paikkaa. Porasin tuon reiän puoli milliä isommaksi, nythän tuo menee ihan hyvin tuossa, niin ei ole mitään ongelmaa. Ja jos haluatte vaikka itselle teettää omaan käyttöön näitä näin, niin pistän tuonne videon kuvaukseen linkin kärimalliin, että voitte jossakin lähipajalla käydä leikkaattamassa näitä. Ja sitten siellä on myös tuo M50-versio, mikä on vähän erinäköinen, samalla mitä se Petrin koneessa, niin siihen on kans kärimallisia olemassa, mutta nyt tosiaan pistetään mun pulttien momenttia. Nämä on tosiaan alulohkolle, nämä on 20 newtonia ja 70 astetta, tai ei sen kummempaa. Ja jos joku on huolissa vaikka näitä pulttien pituuksia sitten, että riittääkö ja pitääkö olla pitempää pulttia, niin ainakaan tämä M52 tavaksessa ei tarvi olla, koska näissä on M52 alun perinkin tämmöiset pienet metallilipareet tässä ainakin. Tämä on teetetty sen verran paksu, että se ei juurikaan paksumpi mitä tämä ajan, mikä tässä alun perin olisi, niin menee ihan vakiomittaisella pulteilla ainakin tämä vielä. Ja sitten 70 astetta sen jälkeen. Ja kampura pyörii oikein nätisti siellä. Nyt kun kampura on paikallaan, alkaisi olla aika ruveta katsomaan männärenkaiden katkosvälyksiä läpi, ja minkä jälkeen puhutaan kiertokanget sekä männät koneeseen. Mutta kuten sanoin edellisessä videossa, niin vähän epäilyttää mahtuuko venttiilit aukeamaan, niin ihmetellään vähän kansijuttuja nytten. Tuo paikallaan ollut kansi on kyllä 100% toimiva, mutta se on joskus päässyt vääntymään pahasti mutkalle ja aikansa jälkeen sen palotilat on kaikki vähän erikokoisia. Niin katsotaanpa löytyisikö mulla parastosta vähän parempaa kantaa. Olen tänne hamsterannut kaikkia romuja aina kun on halvalla saanut, mutta mikään näistä ei ole käyttövalmis kansi. Mutta täällä pitäisi olla tosi hyväkuntoinen, mutta tyhjä M50 vanoskansi jossain. Mikä on vissiin tämä, niin otetaanpa se uhriksi. Ensin katson tällä suoraksi jyrsityllä alumiiniploutulla ja rakotulkilla, että onko tämä niin suora kuin se näyttää. Varsinkin sylinterien välit on tärkeää tarkistaa. Vaan eipä mennyt 0,05 millin rakotulkki mihinkään väliin, niin eiköhän tämä vältä suoruudensa osalta. Mutta kuten sanoin, niin tämä on tyhjä kansi, mistä puuttuu kaikki liikkuvat, niin väännetäänpä tiklangasta ensin uudet venäjouset. Sitten vaan puotetaan venttiilit paikalleen ja jouset, lukot sun muuten, että homma toimii kuten pitää. Vaan joo, jotta hitaimmatkin hoksaamista on kyse, niin näillä löysillä jousilla olisi tarkoitus testata, miten venttiilit mahtuu aukiamaan. Puotin yhden männän kiertokankinen paikalleen koneeseen, ja sehän tulee aika lailla dekin tasalle, niin kuin laskin ennen kuin tähän koko hommaan ryhdyin. Menneekö se kuinka monta vuotta, niin nuo pikkupojat tuolla saattaisi tulla pultteja pyörittelemään kiinni. Sitten vaan kansi päälle ja laitoin väliin pari 1,5 ja 1,8 millin paksusta prikkaa, mikä pitäisi olla about kannetiivisteen paksuus puristettuna. Ja näin nätisti näkee paljonko venttiilit mahtuu aukeamaan.
Tulostelin netistä vielä tommosen asteikon, että saa jonkinlaista numerista dataa teille ihmeteltäväksi. Ja lopuksi vielä kasasin jakopään ja tarvittavat venttiilikoneiston osat paikalleen. Otetaan sitten muistivihkonen esille ja ruvetaan pyörittelemään konetta YKK-kohdan ympäristössä ja pidetään kirjaa paljonko venttiilit mahtuu aukeamaan. Two hours later. Jep, eli kun mittailin venttiilin etäisyyttä mäntää eri asennoissa, niin tuli siihen tulokseen, että sitä ei voi niinku mitenkään tätä moottoria kasata nyt näillä männillä ja tekemättä niihin venttiilikoloihin muutoksia. Että imupuolelle pitää varmaan 3 milliä ottaa lisää tilaa ja pakopuolelle sitten joku 2 milliä lisää tilaa, että mahtuu pyörimään hyvin tuo. Ja sitten vielä nuo mittaukset pistää johonkin Exceliin ja tarkistaa, että kaikki pitää paikkaansa, mutta jotakin selokkaa pitää niin tekee, niin tätä oikeastaan tämä pitemmälle pystynyt kassaamaan. Mutta tein vielä semmoisen tarkistuksen, että onhan tämä välykset tosiaan näissä ok. Ja otin mikrometrillä mitaan tuosta männästä. Sitten menin tuonne halpa porausmittari, niin nollasin sen siihen, mitä se mikrometri näyttää. Ja mittasin sitten, että paljon tulee välyistä sieltä. Ja noista kannattaa katsoa, ne on niin väärin tehty, mutta oli 0,9, 0,10, eli 0,1 milli sisään kaikki oli ok. Ja se välys tosiaan mä mittasin 0,10 milliä, 0,9 milliä, että se on aavistuksen isompi oli kuin se 0,08 mitä piti olla, mutta tänään vaan luotan noin mittavehkeisiin, ja sitten toki tuo lämpötilakin tekee paljon noihin mäntiä, että se äkkiä heittää kuin 0,01 milliä, mutta tosi lähellä se välys oli mitä pitikin, että kyllä mä uskon, että se on ihan ok, ja sitä rattaa, että uskaltaa pistää nuo männät paikalle, että välyksen ollessa ihan oikein sieltä, että mä tajan nyt tähän pyörättää ATF vähän näihin pyttyihin ja jättää tämän tänne hallille ottamaan ja pitää jossakin sitten käydä noita mäntiä vähän muokkaamassa, että saa niihin isommat venttiilikolat, niin jätetään tämä tänne ottamaan ja lopetellaan tämä video tähän näin. Ja katsotaanpa vielä pari juttua, mitä ei ehkä vähän epäselväksi tästä ekasta videosta, eli ensinnäkin, että miten olisi ne murut pystynyt päätymään tänne laakereihin, että eikö se öljyn pitäisi mennä sieltä suodatimien kautta. Niin itse asiassa tässä on nuo öljypumpulta tulevat kanavat, eli tuossa on isompi kanava ja pienempi kanava. Tämä isompi kanava menee suoraan tänne öljysuodattimen tulloon, eli tämä menee suoraan tähän kanavaan, mikä menee öljysuodattimeen. Ja sitten tämä pienempi kanava menee tänne toiseen, eli tämä on se paluu sieltä öljynsuodattimelta. Tämä menee tämmöisen reijän kautta tähän isoon kanavaan, mikä menee täältä. Täältä menee tuonne kaikki öljysumuttimet. Tuolla itse asiassa yksi öljysumutin näkyykin tuolla noin. Ja täältä menee tuonne kampuralle ja kanteen menee tuossa tuolta kanavaa pitkin sumuuta. Eli suuri osa menee suoratimen kautta, mutta osa menee suoraan pikkureittiä pitkin oikaisee tänne öljykanavaan. Eli kyllä se ihan mahdollista, että ohi öljyn suodattimen menisi kammaa täältä öljykanavista, että vilkastaanpa mitä se öljypuppu näyttää, että onko sieltä mennyt mitään läpi, että se vähän kertoisi, että onko sitä jotain noussut, vai oliko se joku muu vaurio niissä laakereissa sitten. Mutta kyllä hänkin näyttäisi olevan mahdollista, että se on pääsee ohi öljyn suodattimen öljyt, eli tuohon pikkukanavaus menee, se menee suoraan tuonne pääöljykanavaan, mikä sitten jakkaa joka paikkaan tavaraa. Ja siksi miksi ehkä kante ei ole mennyt mitään, niin tässä on melkoinen ylämäki mennä, että voisi kuvitella, että ne murusat ehkä mieluummin menee jonnekin tänne näin. Siinäpä on nyt öljypumppu aukastuna ja sitten tuolta löytyy tuo öljypumppu itse roottori tai tuo toinen puolikas roottori ja tuolla sitten tuo ulompipalanen mitä sitä pyörii. Jos katsotte oikein tarkkaan, saadaan paremmin näkymään. Kuvakulman vaihto, niin ehkä tuossa saatatte nähdä, eli tuolla näkyy tuonne läikkä, niin tuossa on joku palanen mennyt läpi ja tehnyt tuommoisen läikän tuonne ulompaan roottoriin ainakin. Ja jos sitä pyöritetään, niin tuolla näkyy kans läikkä, että joku on naarmuttanut öljypumppua. Mä en kyllä tiedä yhtään näkyykö tuo kameralle, mutta
Tuolla ainakin näkyy tonne läiskä, että joku on osunut sinne ja tuossa näkyy taas tommosia raapeamajälkiä, että tuostakin on joku raapeutunut läpi ja tuollakin ehkä pieniä jälkiä on ja tuossa on taas tuo. Eli kyllä sieltä jotakin palasia on tästä öljypumpusta mennyt läpi, että ihan silloin kun mä tämän viimeksi kasasin tämän pumpun, niin noita jälkiä ei ollut sieltä, että on sitä oikeasti jotakin murusia mennyt tästä öljypumpusta läpi. Ja viimeisimpänä otin tämän suodattimen kotelosta ja purin tämän palaiseksi ja tätä kun katsotaan, niin toivottavasti näkyy kameralla siinä tommosia metallin palasia kimaltelee. Ehkä kameralle ehkä ihan niin selvästi näin, mutta mitä omaa silmää, mutta tommosia metallin palasilla kimaltelee aika paljon tuolla öljysuodattimen sisässä. Ja katsotaan tarkkaan, niin tuossa itse asiassa taitaa olla männän palanenkin tai joku tuommoinen. Ainakin ihan eri värinen palanen, mitä laakerista pitäisi tulla. Ja tässä tuo tiivisteliiman palanen ja tuolla sitten vähän isompi metallipalanen on tuolla. Ja tuolla on vissiin tiivisteliimaa taas. Ja sitten näitä metallin palasia on vähän niinku joka paikka täynnä ja tuo on taas tiivi. Perkele, kuinka tarkkaan tuo tiivisteliiman kanssa, se on aina tällä suodattimessa, mutta no kyllä siinä metallipalasta aika paljon tuolla öljysuodattimessa, että ei se ihan mahdoton ajatus, että se on tosiaan metallipalasia mennyt sinne laakeriin ja sen takia ne on sen näköiset ja siltä ainakin näytöstäkin. Niin mä ainakin tämän perusteella itse pitäydyn siinä teoriassa, että siellä on metallinpalasia mennyt laakereihin ja sen takia ne oli sen näköiset. Ja nimenomaan sieltä männästä irronnut ne metallinpalaset, kun ei sen oikein mistään muualtakaan niitä on voinut irrota sinne. Ainakin mitä tässä on tutkinut.